Heippa tirallaa kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan kuudetta Overcooken läpipelujaksoa. Minä olen käynyt parturissa. Ja aivan joo, mahtavaa. Tämä on kyllä siis, kannattaa käydä parturissa säännöllisin väliajoin. Teidän elämä helpottuu huomattavasti, koska pyöräillessä on kevyempi olo. Mutta joo, me ollaan, tai viime ja ennen kuin kuvasimme viime jakson, niin minä vitsailin Apetsille, että hitto me ollaan Overcooken läpipelussa saatu joka ikinen jakso niin kuin ekalla kerralla purkkiin YouTubeen. Ja jokos viime jaksossa me unohdettiin pistää kuvaus päälle, eli me kuvataan tätä videota nyt siis maanantaina, ja me sunnuntaina ollaan niin kuin pelattu jo tyyliin nämä 4 tasoa mentiin läpi. Näitä ei koskaan saatu nauhalle, mutta ei lähdetä vetämään niitä sitten kuitenkaan uudestaan. Eikö lähetä? Ei lähetä kyllä varmasti vetämään uudestaan. Mutta joo, paitsi että kyllä me muuten lähdetään, koska meiltä puuttuu tähtiä. Jee! Jippidu, otetaan joku, onkohan meillä jostain tasosta tullut, vaan ei, tuolta puuttuu yksi tähti, käydään hakemassa se. Mutta joo, tosiaan nyt me joudutaan, tämä kyllä näyttää ihan kauhealta tasolta. No ei se mitään, me 200, oho, nyt painoin väärää nappia. 200 tähtiä täytyy vaan saada kerättyä. Nyt sä poistut pelistä. Joo, tosiaan Apetsin täytyy pelaa tuolla Pleikka 4 kuin Nintendo Switch-ohjaimella. Elikkä nämä napit joo, on ihan eri tässä. Niin on. Ja sitten kun se invertaa tuo Steamine vielä jotenkin typerästi. Elikkä joo, homma on nyt semmonen, että sinä annat mulle raaka-aineita ja minä pilkon niitä. On. Tässä pitää nyt varmasti optimoida aika paljon. Mä luulisin, koska tässä oli tosi korkea toi niin kuin maksimipistemäärä, joka pitää saada. Ei se mikään maksimipistemäärä on, vaan siis se pistemäärä, joka pitää saada. Elikkä minä niinku pilkon ja laitan uuniin kaiken, niin sinä palautat tilaukset. Joo, tosiaan noita pizzapohjia voi tuo on valmis pizza, laita tulemaan. Eikö munkin kannata pilkkoa? Kannattaa varmaan. Niin just, niin se on kyllä ihan varmaan hyvä huomio. Ja sieni. Sieniä? Tämän sienen pizzassa mä en vielä ymmärrä, mutta tuo makkara pizzassa ei mahu minun päähän, ei sitten niinku millään. Onhan salami pizza. Niin no salami on joo totta, mutta että kuka hitto pistää makkaraa noin niinku muuten pizzaan? No eikö se oo tuommoisessa muodossa? Itse asiassa mä en tiedä. En leikata. Nyt minä vien nää joo. Ja sitten sä annat nyt noita aineksia. Joo, eli pizzapohja. Joo, ei kun niitä annat nyt äskenkin totta. Ja tomaatto vielä. Mutta se, mun mielestä tuo makkara näyttää vaan niin omituiselta. Käy tiskaamassa tällä välin. Tuossa. Minäkö tiskaan? Sinä näytät tiskaavan tällä kertaa. Meitsi pilkkoo tuolta tuon. Ja tää pizza on tulossa täältä. Ja siis tää on kans niinku, tai no okei, se käy ihan järkeen toki, että mun pitää ottaa uunista pizza, enkä mä ota sitä vaan niinku tuolla lautasella. Ja sitten pelkkä tomaatti. Ja tässä oli siis 200 pistettä pitää saada, eli tää onkin aika nopea homma. Täytyy olla vittelä ja sitten seuraukset tuo toinen. Tässä ei sentään ole niin himoa kovalla kyydellä tullut noita tilauksia. Mikä on hyvä asia, koska yleensä makkara. Makkaraa. Koska yleensä makkara, ei vaan siis tuo peilaa kohta. Eipä peilaakaan, kun minä olen hyvä. Nyt sinä palautat nää. Käypä hakemassa tuo. Mä vien tän mistä mä taas boosteroin eteenpäin? Mä en tiedä yhtään, mistä sä boosteroit eteenpäin. Nyt sitten toi oikeanpuoleinen noista. Taitaa olla itse asiassa ihan sama kuin vasenpuoleinen. Taitavat olla. Kovasti näyttää. Sientä ei ole kumpaa. Ei. Sun pitää tiskata lautasia tai tuoda niitä mulle tiskattavaksi. Tuo tulee tuohon. Ja niin sieniä ei tullut kumpaakaan. Okei, hyvä. Tuo ne lautaset tässä välissä. Koska meillä ei ole puhta. Ei kun on. Meillä on. Hei, sä voit palauttaa tuon. Siis tässä tasossa taas se kolmas pelaaja auttaisi ihan pirun paljon. Koska se voisi olla pelkästään tiskaaja. Leikkaa vaan joo ne ainekset valmiiksi. Mutta niin tosiaan tuolta Overcooken läpipeluuta ei ole tullut hetken, mutta mä en ole tällä kertaa keksinyt mitään tekosyytä, miksi sitä ei olisi tullut. Sanotaan vaikka vaan YH-kokeetti siitä aiheutuva hässäkkä. Tuleeko siihen sieni? Ei tuu. Tai no okei, okay, tuolla on yksi. Eikö niin, tuo on valmis tosiaan. Apua, vähän mä oon taitava tässä pelissä. Niinhän me kaikki joo. Mutta niin tosiaan jos ette ole vielä seuranneet Luugin luolastoa, niin miksi te edes katsotte tätä videota? Ei vaan siis menkää seuraamaan Luugin luolastoa. Me ollaan Luugin kanssa tavoittelemassa vuoden pelikanava paljon. Nyt tehdään tuo pizza, eli pelkkää tomaattia. Ei. Koska jos me saadaan sen, sitten tässä välissä sä tiskaat, ja tiskaatkin muuten äkkiä, yksi lautanen riittää. Koska kun me saadaan tuon, niin me saadaan varmaan justiinsa se 200 pistettä. Ei luulisin ainakin. Ei tuu varmaan niin paljon tosta peistä. Tulee. Mä luulisin, että tulee. Täytyy toivoa, koska jos ei tule, niin me peilattiin tää. Jo 208 helposti. Et. Ei.
let's go, helppo homma. Mut siis mä olin oikeesti jopa häkeltynyt. Me ei taaskaan tarvita makkaraa mihinkään. Mä tein makkaravittu. No sille ei oo sinänsä väliä, mutta tuota tilausta ei sitten piste, koska meiltä menee muuten pisteitä. Mä haluun makkarapizza. Syötkö muuten yleensä salamia pizzassa, jos on tarjolla? Niin. Mä en oo ikinä. Siis mä oon suoraan sanoen vihannut salamia aina. Se ei oo yhtään hyvän makusta mun mielestä. Ei niinku siis... Tai mä ymmärrän... Sopii hyvin harvaan asiaan. Se on kyllä kans ihan totta. Onko sulle joku lemppari tai joku lemppari pizza täytteet, joita syöt aina? Jos on vaan mahdollista. Ei. Okei. Ei oo. Mä tyyliin aina arvon sen. Okei. Joo. Mulla se on aina Hawaii-pizza. Tai sitten se on perus hyvä. Ja kinkku ananas aurajuusto on semmonen aika hyvä, helppo. Ai kumpi kokki saa toi kokki, ja me tarvitaan sieniä ihan ekaksi. Sä annat mulle niitä ja annan sitten sulle takaisin. Paitsi tää kattilat on mulla. Kattilat. Ah joo, okei. Okay. Mitähän tässä tapahtuu? Mä oon nyt ihan totaalisen hukassa. Otappa tuosta. Saitko sä sen sieniä? Saitko vähän sitten tomaatto? Näin on. Yeah. Kannattaiskohan mullakin olla muuten yksi kattila, niin voidaan tehdä tavallaan kahta asiaa. Voin heittää lautasen. Saadaan kahta asiaa tehtyä yhtä aikaa, jos mullakin on. Ja tästä piti vissiin tiskata. Sä saat tuosta tuon tomaatin. Tää keittiö liikkuu taas siihen malliin, että mä en tiedä enää yhtä. Nyt sinä muuten pilkot. En tee. Siinä on tuota nuo sienet valmiin. No ei vai vissiin olekaan, koska minä en uhkaa. Ei, tässä ei tarvinnut tiskata ite, mikä on loistava asia. Ja mä muuten pistän nuo nyt pataan. Cool. Ja sä saat lautasen täältä. Saat lautasen. Oi, pahus. Äkkiä, apet, haittua. Tuo pois liedot, hyvä, että sun lautanen tässä. Juups. Vaatimme tässä meidän opua, mikäli joku todennäköisesti ei asiaa älynyt. Joo, se on kyllä. Ehkä sieniä ei muuten tarvi enää edes enempää. Eikö tarvi? Ei ainakaan tästä. Siellä olikin neljä. Ei oli. Tää blokkasit sen sienen. Niin blokkasin. Jos sä teet tuon. Tai itse mä en itse yhtään tiedä, kumman olisi kätevämpi tehdä kummallakin puolella näitä. Koska tässäkin on selkeästi kato. Ai heitto, tuo ei ollut muuten padalla tuo liesi. No niin. Padalla. Ei, kattila ei ollut padalla. Lievellä. Mitä mä selitän? Pattila ei ollut No nyt mä en osaa kyllä enää. Pattila ei ollut kadalla. No ei selvästi ollut, eikä ollut kaikki puhut laakunut. Ei tosiaan, ei. Tää on muuten nyt taas niitä. Hei, mun pitää pilkkua jo. Mihin se toinen leikkuulauta hävisi? Kattila on sinä päällä. Aija, okei, justiinsa. Selkeä homma. Me tarvitaan paljon sipuleita seuraavaksi. No niin. Aina pistit valmiin tai leikatun sipulin sinne. Ei kai siinä. Tää vähän tasotta. Joo, niin pitää. Me ollaan liian hyviä tässä. Sitten sipulia seuraavaksi vaan. Ja sä voit antaa tuon valmiin kattilan mulle nyt heti. Laitan vaan siihen, niin mä otan ja palautan tuon. Ja sitten joo. Ja sitten joo, juurikin näin. Me tarvitaan tomaattia. Minä leikkaan. Miksi mä en tänään osaa puhua? Miksi mä tällä puolella? Mä en tiedä. Mä menisin taas äsken sanoa, että minä leikkaan, sinä pilkot. Mistä leikataan? Et säästää. Mitä voisit vielä säästää? Oiko, mitä yhden puhuta? On toi. On kyllä hieno kappale. On. Sä annat mulle tuon tomaatin. Mä tarvin yhden tomaatin. Siinä on tomaatti. Niin, mutta mä ei saa annamassa. Okei, joo, hyvä. Sitten sieniä. Oi hitto, mä muuten katsoin, että tuota aikaa oli vähemmän jäljellä. Mitä sitä oikeasti oli. Mä en tahtois kovin paljon nyt hävitä noita tilauksia, koska tässä voi menee muuten pisteet. Mä tarvin kattilan. Niin tarvit. Otappa siitä. Okei, tuo eka sienikeitto kerkeää mennä, mutta se ei haittaa mitään. Vähän haittaa. No ei se haittaa, koska me saadaan seuraava tilalle. Sieniä lisää. Sieniä, eikö? No eikös tuolla toinen sienikeitto ole tulossa? No sulla on tulossa jo sieni. Niin, mutta niitä tarvitaan kaksi. Menikö? Okei, no sitten tehdään äkkiä se. Toivottavasti tuo ei kerkeä hävitä. Mä vähän luulen tosi, että se kerkeää. Niin mä olin sanomassa jossain kohin. Mihin se meidän sienikeitto mitä vii? Mä vein sen jo. Toivotaan, että tuo ei häviä mihinkään. Tuo ei kerkeä hävitä. No niin. Ei mun matikka. Ei kerran. Me saatiin täydet pisteet, koska tuo olisi hävinnyt jonkun 100 sekunnin päästä tuolla sienikeitteessä. Me ei oltais... No ei se mitään. Oikein hyvä homma. Mutta niin Me vissiin saatu se 3 minuuttia.
Ei oo, se... mennyt. Jos siitä olisi mennyt yli 10 pistettä, niin ei oltais. Ei 10. No sitten, itse asiassa en tiiä. Ja meillä riittää just tähän, tähän tasoon. Tää ei kanskaan näytä kovin kivalta, mutta niin tuota. Mä oon nyt useamman kerran toisiaan painava aata. Niin tuota, jos ette tilaa luolastoa, niin menkää tilaamaan. Mä tuun... Tämä on taas näitä vähän rikkinäisiä keittiöitä. Joo. Mä tuun tosiaan tekemään sinne overcookerista arvostelu. Mä annan nää sulle vissi. Minkä sä laitat? Mä laitan ne pataan ainakin ekaksi. Voi näköjään pilkkoa sitä. Mä en ymmärrä, että pystytkö sä pilkkoa tomaatteja? Et pysty. En. Eli tässä en täytyy nyt varmaan niinku optimoida se, että millä puolella valmistetaan mitäkin. Joo. Jep, näin luulisin. Mutta niin, saisinkaan mä tämän asian nyt loppujen lopuksi joskus tän ottaa. Tosiaan mä oon kirjoittamassa luolastoon overcookerista arvostelua. Ja tosiaan sitä varten täytyy pikkasen saada tätäkin pelailua edistettyä, koska... Sä voisit viedä ton sipulikeeton niin ihan loppuun asti. Joo, mulla menis palaa toi toinen keitto pohjaan, niin... Kyllä meidän, mutta ok. Alassa tekemään sienikeittoa. Vai. Mutta joo, tosiaan. Oikeasti, mua ärsyttää, että tänään ei lähde puhuminen. Mä oon opiskellut latinaa, niin se voi taas vaikuttaa siihen, että ei välttämättä tää suomi ole mitenkään kovin vahva tänään tai tällä hetkellä. Ja huomenna pitäisi taas vääntää äikän kirjoitelmaa. Tykkäätkö Apetsi muuten sinä yleisesti lukea arvosteluita tai luetko niitä noin yleensä ollenkaan? Jos mä oon ostamassa jotakin, niin mä luen siitä tosi paljon arvosteluita. Joo, mulla on kans se sama homma, että mä niinku, varsinkin tuo mun kameran kanssa, toi Sony A6400, joka tälläkin hetkellä kuvaa meidän pärstää, niin siis, mä luin siitä valehtelematta 10 arvostelua ihan oikeasti. Joo. Ja siis se oli kyllä hyvä, koska siinä oppi tosi paljon, että mitä se, tuota, mitä se sisältää se. Wow. Tai mitä, siinä, mitä ominaisuuksia tässä kamerassa on ja ei ole. Tää on muuten, tää on tosi mukava keittiö. Mä tykkään ihan pirun paljon tästä. Mä alan tekemään tuota siipulikeittoa. Tee sä sientä. Mistä saa sienin? Joo, se on hyvä kysymys. Meidän täytyy muuten mennä vetämään niitä versustasoja tämän jälkeen vielä muutama. Siis, mä tarvin siihen... Se ainoa syy, minkä takia meidän pitää just nyt tosiaan kuvaa tätä overcookeria, on se, että mä tarvin mun arvosteluun pelikuvaa versustasoista. Ja kun siis mä en mielelläni pöllis kaikkea pelikuvaa netistä, vaikka mä toki jonkun verran onkin ottanut sieltä netistä pelikuvaa, koska mulla nyt ei ole vaan mahdollista, vaikka just siis se nelinpeli, tää on kyllä niinku ihanan sekalaista katsottavaa. Siis mä katsoin niinku tyyliin vartin videon siitä, kun porukka pelasi nelinpelinä Overcooked, niin se aivan loistavaa katsottavaa, ja varsinkin semmonen tiekkä tosi pieni ja ahdas keittiö, ihan lyövättävän hyvän näköinen. Kun ihmiset vaan tuhoaa menemään siellä toisiansa. Mutta joo. Eikä siinä. Onko Apetsi käynyt milloin ravintolassa viimeksi? Totutko mukaan? Ja mitä tilasit silloin? Älä kysy noin vaikeita. En olettanutkaan, että olisit tiennyt. Mä teen tuota... Alas tekeen sienikeittoa seuraavaksi. Ja. Tosiaan mä väitän, että mä kävin viimeksi ravintolassa silloin, kun olin tulossa Sotahuudesta. Mä olin muuten Sotahuudesta. Se on siis semmoinen Suomen boppaustapahtuma. Mikäli täällä on katsojissa semmosia, jotka harrastaa boppausta, niin tulkaa ensi vuonna Sotahuutoon. Pääsette ottamaan minulta turpiin. Olen nimittäin niin hyvä boppauksessa, että minä otin kaikilta turpiin tänä vuonna. Okei, siis mutta se oli kyllä niinku, siis tosi hyvä tapahtuma. Ainoa vaan, että keli ja se meidän areena, jossa me taisteltiin, oli niinku huonoimmat ikinä. Mut siitä huolimatta siis tosi paljon tykkäsin. Ja siitäkin huolimatta, että otin turpiin. Onneksi meidän tiimissä on niin monta semmoista oikeasti hyvää, että mä pystyin vähän vaan niinku ratsastamaan niiden varjolla. Mä rupean tekemään tuota sipulikeittoa. Siis, miten ihmeessä... Musta tuntuu, että joku alkupään tasot on ollut vaikeampia kuin tämä. Tää on tosi helppo keittiö. Tässä ei... Miten me ei oltu saatu, että... Emme olla enää backtrackkäämässä. Ei ollakaan. Siis tästä, jos joku ei saa täysiä tähtiä, niin on kyllä ihme, koska tää on niin, niin helppo. Tässä ei vaan niitä liikkuvia osasia, niin se tekee kyllä tosi paljon. Se tekee ihan pirun paljon. Mutta siis 290, eikö 260 vaihdettu täysiin pisteisiin? No se oli ainakin tosi ihana tommonen mikä pahvi pääkaveri. Mutta joo, hei, mentiin 2 tasoa näitä peruspeliä lävitteen, niin käydäänpä sitten seuraavaksi pelaamassa versus-moodia, koska mä tarvin sitä pelikuvaa tähän. Oliko tää Boat sun mielestä hyvä taso, kun pelattiin eilen? Mä en yhtään muista. No kokeillaan sitä. Mulle, ei paitsi mä otan kyllä sen pahvi päässä. Hienoin tämä just. Ihan loistava kokki. No, vieläkin joo. Turri. No olepa turri.
Oiku, eikö tämä oli tämä? Mutta joo, siis tosiaan tässä versusmodessa on semmonen idea, että sä joudut ohjaamaan kahta kokkia yhtä aikaa. Tai et yhtä aikaa, mutta sä pystyt napin painalluksella vaihtamaan sitä ohjattavaa kokkia. Ja se tuota tekee tosi paljon, kun sun täytyy tietää, että kumpaa on fiksuakin ohjata millä hetkellä. Ai nyt mä kyllä tosi huonoan paikkaan pistin tuon yhden. Ja sitten sinä lähdet hakemaan näitä sieniä. Joo, siis tässä on kyllä niinku, tässä täytyy olla ihan älyttömän hyvä tilannetaju, että mitä tapahtuu missäkin välissä. Siis, ja mulle ei oo se. Ja siis niinku, jos shakissa on välillä vaikeaa seurata niinku montaa asiaa yhtä aikaa, ja se on siinä tosi pakollinen homma, niin tässä on kyllä ihan sama ilmiö mun mielestä. Toki tämä ja shakki nyt on pikkusen eri asia, mutta noin niinku silti pääpiirteittäin. Ja siis tässä siis on tosi paljon hitaampaa pilkkoa ainesosia. Niin kuin yksi kokki, sillä menee tosi paljon kauemmin saada samaan aikaan. Se varmaan johtuu siitä, kun näitä tosiaan on kaksi käytössä, niin se pitää älytä, miten niitä hyödynnetään. Ja mä oon nyt kyllä tosi mistä huono. Mistä pitää painaa? Voi ei. Eikö meinaa onnistua vai? Ei. Mitä mä tarvin sieniä seuraavaksi jo? Ei, niin kuin ei millään tasolla. Ymmärrän. Mutta joo, siis mä reptasin Apetsia eilisen. Nyt on sääli, kun mä en voi todistaa mitenkään, että mä voitin Apetsi eilen tyyliin joka kerta. Mutta mä voitin kaikissa matseissa. Nyt Apets voi sanoa, mutta sinulla ei ole todisteita, kukaan ei usko. Hehehe, lol XD. Noita mä en tarvitse. Tai mä tarvin sipuleita seuraavaksi. Toki sitten nyt mä teen tällä tavalla. Mutta joo, siis shakkiahan me ollaan aika paljon pelaettu koulussa nyt. Joo. Lyskalla tulee kyllä pelattua shakkiin. Siis se on hyvä, se on paras asia vieläkin. Siis jos joku Lyskan oppilaskunnan jäsen syystä tai toisesta katsoo tätä, niin kiva, että hankitte niitä shakkilauteja. Se on ollut paras asia mun mielestä, tai paras hankinta sinne koko koululle, niinku ikinä. Ihan oikeasti. Joo. Mä tykkään tosi paljon niistä. Koska se luo semmoista yhteisöllisyyttä, ja siis onko se joku Netflix-sarja, minkä johosta kaikki on nyt yhtäkkiä innostunut pelaamaan shakkia? Siis mikä sen nimi on? Oletko sä kattonut sitä? Mä katsoin osan sitten, mä en jaksa katsoa sitä loppuun. Joo, siis mä en oo koskaan, mä en ollut yhtään edes tietoinen, että semmonen sarja on tullut. Mulla on itse asiassa Netflix, mutta mä katon sitä muutenkin tosi vähän. Mikä on omituista. Onko sulla muuten joku Netflix-sarja, jota ootat tällä hetkellä erityisen paljon? Toi... Mikä se on? Rahapaja. Siis kaikki kattoo rahapajaa. Uusi kausi. Kaikki kattoo oikeasti rahapajaa. Sen joo, ei mitään. Onko se rahapaja ollut sun mielestä hyvä sarja? Joo, se okay. On oikeesti hyvä sarja. Sepä on hyvä tietää. Joo. Mä ootan kyllä tuota Cobra Kai neloskautta. Se on tulossa se jouluna. Jaahas. Mä sain Apetsin hirveän suosittelun jälkeen katsomaan Cobra Kai, mutta sä olet vissiin ihan pitänyt siitä kuitenkin. Joo, se oli hyvä sarja. Sit se on ihan pirun hyvä sarja. Et ihmettele nyt minkä takia mä hehkutin sitä niin pitkään kuin hehkutin. Mutta se on kyllä minä ja mun pikkuveli Kekis ollaan niinku, me ollaan fanitettu sitä aivan himon sitä sarjaa niinku ihan oikeasti. Mut se on hyvä. Siis mä oon kattonut sitä piraattisesti Popcorn Timeista, kun se tuli ekan kerran sinne YouTube Premiumiin, koska mulla ei mitään YouTube Premiumia ollut. Ei kellään oo YouTube Premium. Se on kyllä myös totta. Eikö se oo YouTube Premium, sen nimi onhan se? On se vissiin nykyään. Joo, eikö se ollut YouTube Ready joskus? Joo. Että tuota... Se ei ollut oikein kyllä nimi. Siis ja sehän on... Vieläkö se on olemassa? Koska ainakaan sitä ei kukaan kyllä niinku silleen kato. Kyllä se mun mielestä on. Okei, siis kun mutta mä en oo yhtään varma. Mutta eihän mitään sarjojakaan enää tai niin, mitään. Niin, kun ne kaikki yksioikeudet hävis. Tai ei ne oo hävinnyt, mutta niitä ei vaan ole tosiaan. Eikä niitä tainnut koskaan silleen ollakaan. Ja sit... Eikö niinku usea YouTubettaja oo tehnyt semmosia niinku omia sarjoja sinne? Joo, on. Niinku vaikka Scary PewDiePie tai mikä paljon. Se on. Joo. Ja mitä näitä kaikki oli siis. Itse asiassa joku semmonen, mä en nyt yhtään tiedä mikä sen sarjan nimi on, mutta siis siinä tuota niinku eri videopeleistä, eri videopelejä tuotiin niinku IRL. Siis siitä oli joku ilmaisjakso nähtävissä, se oli tosi hyvä sarja. Okay. Sen ykkösjakson perusteella mitä on kattonut. Ja mä tosiaan pidin siitä oikein paljon. Nyt on kyllä taas aika selkeä tilanne tää tuota, että kumpi on... Mutta toisaalta Apetsi voittaa mut aina shakissa, niin se voit sitten pelää sillä.
Tänäänkin oltiin kyllä ihan satanolla turpiin. Se kyllä, mä rupesin vatin jälkeen ihan pirusti ärsyttämään, kun se jäi yhden tiirosta kiinni, jota minä en huomannut. Joo. Joka olisi voinut ihan selkeästi muuttaa koko pelin kulun, niin joo, me ei se este tosiaan vaan. Joo, ei sit, mä en oo nopea älyinen yhtään. Joo. En niinkö, en millään tasolla. Joo, siis... Nyt nää on sujahtunut, mutta otetaan vielä revanssi, niin sulla on mahdollisuus. Nyt otetaan Arctic. Tää on varmaan aivan teistä tää taso, mä luulisin. Mä en oo tykännyt näistä Arctic-tasoista noin niinku yleensäkään. Okei, mitä hittoa. Joo, slideileminen ei oo tässä pelissä kovin kiva. Okei, ei. Missä mä oon? Tuolla. Okei, mitä tässä tapahtuu? Missä on leikkuulauta? Tai miksi mä otin sienen? Nämä on juuri niitä kysymyksiä, joita jokainen täysjärkinen ihminen kysyy itseltänsä. Miksi mä otin sienen? Siis hyi kamala, tää ei vaikuta nyt yhtään hyvältä. Miksi mä... Ei, siis kuka pelle tän tason hirveä on suunnitellut? Miksi mulla on palossa? Ja tässä on yksi leikkuulauta koko tasossa. Mutta nyt jos ei niinku palaa nää asiat pohjaan, niin ei sitten kyllä koskaan. Okei, mutta siis toisaalta... Mä älysin tämän keittiön idean ainakin tosi nopeasti. Mä en yhtään tilausta vielä tehty. Mä sain yhden. Ja mä oon itse asiassa yllättynyt siitä. Eiköhän tässä vaan pidä vielä tiskatakin kohta. Okei, mutta siis näissä versustasoissa ei oo vissiin pitänyt tiskata vielä missään itse. Ei kai. Ainakaan mä en muista, että olisi pitänyt. Ei. Mitä? Ei. Miksi sieltä puuttuu vieläkin sipuli? En tiedä. Voi että, miksi mä en pistänyt tuota sipulia pilkoutumatta? Niin. Toinen tilaus tulossa mulla. Oo, pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Joo, ei pitä. Pitäisikö meidän oikeasti perustaa oma ravintola-alan yritys? Okei, ei. Pitäis. Siis se olisi kyllä... Siis minä ja Apetsi ollaan oikeasti oltu koko elämämme semmosia, jos sitä ihan läpällä tyylisiä tyyppeitä, niinku... Siis mikä tahansa asia, sitä ei voi niinku vakavasti harkita, vaan jos nyt ihan läpällä... Mikä sulla on ollut suurin semmonen jos nyt ihan läpällä juttu, jonka oot tullut tehneeksi? En kyllä tiedä. Mulla itellä ehkä isois koulutus on eniten semmonen, että jos nyt ihan läpällä menis. Mä en lähtenyt sinne edes läpällä, mä en nyt lähtenyt sinne. Ai niin joo, sekin vielä. Mä päädyin sen. Tai siis, kyllähän minutkin silleen ehkä mahdollisesti puoliksi ilmoitettiin sinne, mutta... Kyllä mä niinku tavallaan siis sä et ois ollenkaan halunnut edes sinne, vai? Eh. Okei. Okay. Mä ois lähtenyt sinne. Joo joo. Mutta tota... Vaan mulle joo vaan kerrottiin, että hei, oot nyt iso. Ja se on kyllä, se vaan tätä samaa tarinaa selittänyt monesti, mutta se on hyvä, kun niinku minulle kerrottiin, että Apetsi on isoiskoulutuksessa ja minä kerroin siitä Apetsille. Joo. Se meidän nuoriso-ohjaaja, joka näin tämän vastuussa, niin ei edes itse sanonut koko hommaa. Se on kyllä hyvä juttu mun mielestä vieläkin. Joo. Siis onko tämmönen taso ollut tässä peruspelissäkin? Ei. Ainakaan mie yhtään muista, toki siitä on hetki aikaa, kun me ollaan viimeksi mätetty näitä, että en yhtään ihmettele, vaikka olisi ollutkin. Huhhuh. Näitä on olevan vähän häviä. No se on totta. Tai ei se on minulle vain hyvä homma hetki. Mä kerkeen laittaa tuonne. Kahta ei jää tässä. Siis mä en yhtään tiedä, miten tässä pitäisi niinku optimaalisesti hyödyntää niitä. Mä oon vaan tuonut toisella tavaraa ja vienyt toisella periaatteessa. Nyt mä kyllä vähän niinku tehnyt molemmat kaikilla ja sitten heittänyt roskiin valmiit tuotokset. Ja... Ai sä heitit roskiin sun valmiit tuotokset? Joo. Okay. No se ei mennyt nappiin. Takai mä heitin roskiin mun tuotokset. Se ei mennyt ehkä aivan nappiin, mutta siis tässä on kyllä helppo pudota. Että menkö sen piikkiin vaikka. No en mä nyt putoamassa. Ai sä et oot pudonnut jossain kohin vielä? Etkö? Mä oon pudonnut ei ihan hiton monta kertaa. Jes, oiskohan tässä fiksumpaa pilkkoa... Oiskohan tässä fiksumpaa pilkkoa niinku raaka-aineet kerralla ja sitten vaan viedä ne sinne pataan vai miten? En minäkään. Mä en kyllä kerkeä enää tehdä. Sulla on muutama tilaus, jos vissiin mennyt ohi. On. Joo. Ymmärrä, miten tässä voi olla näin paki. Se on kyllä, kun nämä eri overcooked-tasot haastaa eri asioita. Joissain on tosiaan ihan himokova kiire ja joissain on vaan himo paljon tilauksia. Tämä on juurikin se kiire-taso. No niin, ilmeisesti on. Se on kyllä niinku, siis oikeesti mä voisin joskus tehdä videon jo vanhoista duppauksista. Toki se on aika yleinen aihe, ja siitä on tehty paljon videoita, mutta se on vaan kyllä niinku siis vanhojen ja varsinkin vanhojen lastenohjelmien duppaukset, ne on vaan niin siis kuolemattomia. Mä en niinku ihan oikeesti,
Mä en ymmärrä, miten ne on joskus päästetty läpi semmosina. On ihan päätöntä se homma. Ne on niinku, ne on niin roskaa osa niistä. Ja se varsinkin joku niinku Digimon on vissiin kaikkein pahimpia. Mä oon joskus siis kattonut niitä. Ja siis se on kans ihanaa, kun nehän niinku... Ne tuota, jotka niitä on, ne niinku ääninäyttelijät, niin nehän on saanut pelkästään ne sanat. Ne ei oo nähnyt niitä videoita. Joo. Niin siis se on ihana, kun vaikka joku, siis otetaan vaikka se perinteinen play-verbi, joka voi tarkoittaa leikkiä, soittaa, harrastaa. Se voi tarkoittaa miljoonaa eri asiaa. Niin sitten, että sun pitää siitä niinku, tai en mä tiedä, ei oo varmaan osannut kyllä päätellä kontekstistakaan mitään. No ei. No, mutta puhutin kuin 90-luvulla englanti. Se on kyllä myös hyvä kysymys. No joo, mutta tuota hei, eiköhän siinä ollut tämä jakso Overcooker. Ja kiitoksia kovasti kaikille, että katsoitte. Minä olin Lauri, seurassamme oli Apetsi. Seurassani ja teidän seurassanne, niin kuin saatoitte tuosta oheisesta virkkeestä päätellä. Nyt voisin todeta tähän loppuun latinaksi vaikka viine, joka meinaa viinitarhaa. Tai amika, joka meinaa ystävää. Amika on hieno auto. Joo, ja amigo on espanjaksi ystävä. Se tulee suoraan latinasta. Amiga on italiaksi. Se voi paljon mahdollisesti olla. No joo, mutta tuota, hei, me jäädään miettimään näitä ja monia muita syntejä syviä tässä tähän jaksojen välillä. Ja tuota, tulkaa seuraamme myös ensi kerralla, kun jatkamme Overcookeria, mutta sinne saakka se olisi minun puolesta vaan, että morjens!